varusmiespalveluksen vuonna 1940. Mikä oli paikkakunta? Se Kuopiosta se alkoi, kun työväentalon lattialla siellä vaattiin ja päivällä käytiin harjoituksissa. Ja se työväentalo oli torin varrella. Opion, mitä siellä oli siellä, kun puujen katua tullaan, niin siinä se kohdalla. Joo, puinen työväentalo. Kerkesin niin, sinne näyttämölle, niin sain sieltä makkupaikan ja siitä manttelia alle ja kenkiä vielä alle. 17.6.41. Niin. Muistatteko, kuka sen määräyksen teille toimitti? En vaan suoja, mikä vieläkin on pystyssä, niin sinne kokouduttiin. Tähän suojalle? Niin, joo. Mikä on vieläkin. Ja sitten toiset niin eri paikkoihin ja muihin. Junassahan sitä mentiin sinne Nurmekseen. Niin, mutta härkävaunussa. Ja sitten sieltä Nurmeksesta sitten lähdettiin polkupyörällä. Kun tämä oli kevyt osasto, niin meillä oli pyörät ja pyörällä lähdettiin. Teidän yksikkö määrättiin siirtymään Repolasta etelään Lupasalmen ja Klyysinvaaran suuntaan. Mikä olisi ollut ensimmäinen taistelu? Kyllä minä muistan se silloin, kun pyörällä ajettiin, niin silloin se avasi tulen siellä. Ja minä olin sillä kertaa, ei ne muuta ollut, minä olin niin. Niin se oli, maasto oli vähän palana, tahallaan polttoaine tulleen. Ja siinä oli porro ja sitten vielä tuommoisia piikkiä, jotakin, niin niitä paloi vielä. Että ilmiliekkiä oli semmoisia, jos siellä tulee piikkiä oli alle, niin se sammu. En minä siinä tulleen syttynyt kuitenkaan. Ja se ampui, se antoi semmoisen hetken ampui ja sitten lopetti. Niin sen jälkeen kuulin vaan, että joku sanoi, että juurikaan Pekka on kaatunut. Ravakkojoita. Sieltä rupesi semmoisia mustia. Se kun tuli, ne tuli, osasivat hyvin puuttua ne ranunsa. Liekkö sitten ihan vääpelin telttaa, mutta aina lähelle, kun vääpeli kaatui. Hiski tapaaminen. Rukavaara ja Rukajärven valtaustaisteluihin. Onko siitä muistikuvia? Niin, minä olen kertonut sen suon ylityksestä, se varmaan kuului siihen operaatioon, että niitä sitten toisesta ja kuinka leveä sieltä se Rukajärven alue oli ollut. Siinä polvelliin juuttu ja se viesti, se on niin kova otteen, että se eku vei sinne ylös asti se lipun. Ylös ja sillä lailla. Ja näistä mä ajattelin, että se tarkoitti sitä, että työtä piatta ei lähtenä nousemaan. Niin silloin se oli sitten se, katsottiin, että se Rukajärvi oli niin kuin valla. Sirves oli minun vasemmalla puolella ja sitten meidän joukkuejohtaja haavoittui, vaikka minä sanoin, että se on kaatuna, mutta se on. Ja minä niistä ei milloinkaan tehty sitten selviä, että minkälaiset tappiot. Niin. En minä niistä kuullut, että niin. Tappioista, että niitä, minkä verran niitä meni sitten aina. Oliko se ne oli ihan vieressä ne miehet? No, onhan meillä tietysti väliä aina, harvat välit. Ajallisesti, miten kauan siinä suolla te olitte avoimessa maastossa? En minä sitä osu sanoa. Seuraava yö katsotaan, että sillä me tässä oltiin. Ja en minä sitä enää, mihinkä päästään sitten lähettiin. Toimitte taistelulähettinä. Kenen lähettinä? Se on toisina päivinä muista. Leo Kostiantari, se on
Niin, mutta minä olin niin vähän aikoja, että en minä varsinaisesti lähetin tehtävissä. Että minä olin niin vähän aikoja. Sitten lähdettiin taaksepäin ja siellä oli tuota, ne, se kate, ainakin pelikäsivät ja en minä tiedä. Kyllä kai täällä takana, rintaman takana oli. Niin tuota, siellä ainakin meni miehiä. Minä olin silloin, niin minä katsoin luojan varjeluksena sitä, että minä pikkusen haavoitun, että tuota, minä joudun sairaalaan. Ja sitten joku lukuvan mies. Ja tuota, minä en sitten tiedä, että auttuiko silläkin sinä päivänä muita. Että tuota, että minä en tiedä, mikä se sitten oli sen nimi, niin tota, minä sitten niin kuin viikonpäivät vai minua pitivät sillä sairaalassa ja sitten laittavat takaisin. Niin silloin tota, sinä aikana, kun en minä olin sillä sairaalassa, niin silloin suurryssän partio, niin se on yö ja ne on yöpulla ollut siellä pojat, niin onko yöllä ollut koperota ja toisilla ei mitään. Niin tuota noin, niin se on se partio, niin kahlanan sen meidän niin porukan yli. Ja silloin on ollut paljon männymiehiä. Tuota, kompanjan päälliköltä kaikki lähetit on. En minä tiedä, onko ne kaatuna vaan haavoittuna. Ja tuota, siinä on sitten Niilo Enokki on sitten haavoittunut siinä. Niin se on hyvin iso sulle tappio tullut, kun se silloin yöllä on siitä. Eikö se sitten sitä ollut? Minä en tiedä. No on varmasti ollut. Eli Kastaris Niiloko. Niin, joo. Joo, se on sillä, joo. Siinä haavoittunut siinä. Juuri silloin? Niin, silloin yöllä. Joo. Joo, ja niitä sanovat vain, että paljon on mennyt miehiä, että ei ne kaikki ole tietenkään kaatuna, vaan tuota, että haavoittuna. Ja minä otin tämän varjelusta katsomaan, että kun minä en ollut silloin, että olisi se minut tappana ensimmäisenä. Mihinkä te haavoituitte? Mitä? Mihinkä haavoituitte? Että tuossa on pikkuinen. Onko se siru vielä siellä? On, ne kyllä ne tulee Iisalmessa. Kuvassa, niin sanoo, että vielä se on siellä, että se on hävinnyt mihin. Näkyykö se päällepäin se kohta, missä se siru täällä on? Se tuskin näkyy. Se on tässä, se on. Ranteessa jossakin? Niin. Tuskin se näkyy. Tässä ei arpeikaan. Niin, ei kun se on tällä puolella on se haava. Joo. Se tuskin näkyy. Kyllä aika se parantaa haavat. No niin. Niin se on. Eikä ole haitannut mitään. Ei, kyllä se sillä alakuun tietysti ja kyllä se vielä siviilissäkin meinasi niin vähän säännöstellä niitä hommia. Ja tuota, mutta sinne se on asettuna ja tuolla Petreassa kun ne kyselyötteet ja niitä kaikkia ja sitäkin, että onko haavoittunut. Ja minä sanoin, että no, että on siellä tuolla siru, niin heti lähtevät tuota röntgenkuvaukseen ja niin ne vaan sanoivat, että kyllä se siellä on. Ja minä pidin sitä, että se on varjelusta mulle, että kun minä joudun pois, että se olisi tappana enemmän muuta minut silloin yöllä, mikä yö lie ollut se. Isä tuli käymään. Niin. Mikäs päivä se olikaan sitten? Minä tuskin olen vannut tuonne mihinkään ylös kuvintaukseen. Oliko se syntymäpäivä? En minä osaa sanoa, että oliko se. Minä en ole siihen niin. Siihen on sillä tavalla jäänyt. Kyllä se on sinun syntymäpäivä sattuna. Niin joo. Yhdessä kuvan takana on tämä, missä Korsu ei se ottaa. Niin. On tämä kunnan lähetystö. Niin. Niin siellä kuvan takana on 17. päivä kuudetta. Onko se sitten niin 42 vai 3? 43. Niin joo. Sanijan komppanian päällikkö Leo Kostian ja sitten tuo
Tuo se varmaan on tuota Viljo Jauhiainen. Onkohan se sitten nyt se? Sitten on, siinä on Pentti Ukki ja niin. Isä ja... Niin, sitten tämä on Paavo Jauhiainen. Sitten isän toisella puolella. Niin, ja sitten tuota, olisikohan se sitten, onko tässä kaksi tyyä? Kaksi on, kahdet kasvot on siinä vielä. Tuolla se pitää sotilaita. Olla. Mitä? Sotilaita on tässä reunassa. Mm-hmm. Kaksi. Mutta olisiko se Lassi Lämsä sitten siinä ja sitten tuota, kun minä en nyt sitten näe. Alcazar, semmoinen se oli. Alcazar. Mitä se suomeksi? Olitteko te Alcazar? Joo, siinä takana lukee Alcazar tuossa. Ahaa. Puhtanapito ja saunominen. Minä en oikein saa selviä, että milloin minä ensimmäisen kerran olisi sitten saunassa käyty, että se ainakin oli kaukana, että kun minä siihen mätkäni, niin varmaan minä olin poronen, mutta kun eihän sitä ollut taskupeiliä, niin äitin, minkä näköinen mörkö minä olen. Itse niitä vesiäkään niin ollut, että tuota, kuinka likaisena. Mutta kyllä lutikat tykkäsivät siitä, että oltiin likaisia. Ne oli ihan eri maata ne armeijan lutikat. Kyllä ne oli lempeitä ja lihaavia. Oikea minua pelotti aina, että minä siemenen jätän kotiin, mutta ei niitä vaan sitten kummasti, niin ei niitä sitten. Muistatteko sitten, milloin ensimmäinen loma? Sitten jo 42, että olisiko sitä sitten jo silloin, mutta kun sen minä vaan, että ensimmäinen kyljä on ollut tuota kuorma-autolla ja siinä oli tämmöiset laajat. Niin siinä seistiin sitten ja niin paljon oli ukkoja siinä, että minäkin ne ei sovina lattia muuta kuin toinen jalka vaan. Ja tuota, sitten tuota, toinen oli jonni toisen jalan pialla siellä ja sitten tällä lailla niin tuota, toisista piettiin kiinni. Minäkin olin laajalla ja se tuntui, kun se tuntui, että se aika kovasti, en minä tiedä, oliko se kummoa sitten, vaan oli mutkia tiesä, niin kun se tuntui, että se heittää laaja yli. Vaan kyllä kai sen verran pysyy vaan sitten näpit, että sitä lieksaan piästiin. Ja se on ihan täynnä ukko ja matalat laajat. Ja se tuntuu, että onko tämä totta, onko tämä, kun ei siellä nähnyt sitä vihreitä ei nähnyt siellä työmualla, niin kuin siinä vihreä heinä ja hienoita kukkiakin ja linnut laulo, vähän niin kuin heikosti vielä, no kun se on niin aikaista.